Sodan vastaava elokuva. Löytyy koskaan. Tietomuoto elokuva. Musiikkielokuva. Suklaatytö. Urheilielokuva. Tiedeelokuva. Musikoita. Eeppisen elokuva on ensimmäinen osa. Money Shot. Sen on Siinä on toinen elokuva. George Orwell. Musiikkielokuva. Avomaa. Turku. Avomaan Turkuusa elokuva. Irlanninen metavitsi Samuli Edelman. Sinivalkoinen elokuva. Muutaaset. Musiikkielokuva. Niin paha. Ihminen vastaa luonto. Seuraavaksi Movie Pictures. Sodan vastainen elokuva. Tata Art Production. Tiedeelokuva. Kuten huomaatte, niin täällä on käynnissä Unetonnilla 8. Tällä hetkellä otan kampista saada makarioa puolelta. Ne, jotka eivät vielä tiedä, niin Pinkumi, eli tämän, minkä puolesta nyt kuvaan tätä, niin löytyy Instagramista, Facebookista, Twitteristä, aika monesta muusta paikasta. Näitä ihmisiä on ihan sikana osallistunut. Niin kuin näkee, niin tää kerääntyy tuohon alas kakkostasolle aika kova määrä, tai aika paljon ihmisiä. Mut katsokaapa tonne alas. Tuossa on vaan murto-osa siitä, kuinka paljon siellä oikeasti on. Ja siis tossa, nyt vaan 3. kerros, mutta toi neloskerros, niin se on kans täynnä ihmisiä. Mutta me lähdetään tietoa tos lisää, kun mä itekin tiedän vähän enemmän. Ollaan jossain täällä reunassa meidän ryhmä. Me voitaisiin nähdä, että saadaan nähtäis. Tai nyt me ollaan suoraan niiden yläpuolella. Meidän on jossain tuolla. Toi meidän ryhmä. Kaikilla on musta paita. Toi liiva nyt. Niin kuin kuulette, siellä on gendearvot tällä hetkellä menolla. Toivottavasti. Tai no me saatiin jo Pinkumin puolesta tietoa, että me saatiin urheiluelokuva. Niin nyt meni vähän ongelmaksi. Tai kyllä se tulee ihan hyvä. Nyt on uusi suunnitelma. Mut mä lähdetään luultavasti lisää. Seuratkaa Pinkumia. Löydätte sen Facebookista Pinkumina, Twitteristä, Instagramissa, Periskopesta ja ainoista muusta paikasta Pinkum-filme. Juu, nähdään.